Mäkkilä on täällä terve tänään. Tervetuloa viimeiseen joulukalenteriluukkuun numero 24. Tänään tosiaan selvitetään, kuka voitti kyselyn, joka oli tämän kuun puolen väliin asti voimassa. Voittona arvonnassa on 3 lahjakorttia, eli 1 30 ja 2 15 euron lahjakorttia milger.fi-kauppaan. Pikemmittä puheitta, mennään suoraan asiaan. Me saan noin 120 vastausta, yhtäkään niinku tämmöstä mukana ollutta ei vastannut niinku nolla väärin yhteenkään, eli vähintään yksi oikein oli jokas. Niin. Mutta voittaja on 14 oikein on päävastaukset, mutta 11 oikein voitti Päräm. YouTube-nimellä Päräm. Mä oon sun yhteydessä, et itseasiassa kaikki yhteydessä sitten yksityisviestillä. Mutta 11 oikein, Päräm, sä voitit 15 euron lahjakortti Milgerin. Tokaks tuli arvontaan, tuli Karotsy. Myös 11 oikein. Ja sitten viimeisenä 14 oikein, eli kaikki oikein, oli Veksi L. Onneksi olkoon, voitit 30 euron lahjakortin. Mä oon teihin yhteydessä sähköpostilla taikka muulla savumerkeillä. Mutta kiitos Milgerille myös mukana tässä, että olitte mukana tässä hienossa joulukalenterissa. Se ehkä veti tänä vuonna vähän huonosti, mutta kyllä me tästä vielä noustaan. Mutta se on uuteen vuoteen varmaan ja silloin nähdään. Onneksi olkoon vielä voittajille ja hyvää joulua!